Mä tein video, mä tein video tämmönen, missä on tämmönen. Niin vähän niinkö näytän minkälainen tää on. Tää voi olla vähän hassu tai kiva tai semmonen. Mä saan nyt tän auki. Ja tää on aika sika pieni. Tämmönen pieni. Nyt. Kattokaa miten pieni tämä on. Sitten tää luukku. Tämä. Jei! Miten tää? Minkä mä laittaisin? Otetaan ensin tämmönen mustikka. Eli mikä tää on? Ei mustikka, vaan tommonen kirsikka. Tommonen. Tää ei varmaan hyvin tarkenna, mutta kyllä se ainakin kirsikka. Tossakin näkyy kirsikka. Tommonen. Tää tarkentuu hyvin. Ainakin tää vähän. Tossakin vähän sitten. Noin. Otetaan tää mustikka ensin. Ja näin. Mä alan laittelemaan tämmöstä. Tämmöstä pientä karkkia. Te oot tiedätte varmaan. Ensi vuonna. Noin, mä sain, tänne jäi näin vähän. Et ihan. Ja sit nyt tää on täynnä. Ihan täynnä. Tännekin ihan täynnä. Nyt mä laitan sen tänne. Niin takas. Näin. Ja roskat. Niin nyt on täynnä. Ja sit sä otat tän. Tällä nostat. Sitten sieltä tulee tämmönen karkki. Sitten sä voit laittaa sen takaisin tällain. Tosta. Jos sä et halua lahkaa, niin sit sä pystyt niinkö ei. Takaisin vaan tolleen. Sitten jos sä haluat syödä, niin sitten et näitä voi leikkiä. Tabletteja leikissä tai tämmösiä, tai energia-alan leikissä. Ne on hyviä. Sitten tässä joku tonttu. Ainakin. Hei. Not. Tonttu. Tämmönen. Ja tiedätte kai prinsessa sen tuhkimon. Niin, mutta ei se tuhkimo. Mut se kuka syö sitä omenaa, niin se... Eikö nää tontut on siinä? Kai te tiedätte. Se on se, kello on se keltainen hame, se tyyppi. Ei se ketä tanssi aina sen karhun kanssa, mutta... Nyt siirrytään tämmöiseen kuin appelsiini tuolla. Sitten näkyy isompana tossa. Mut siinä on niinku 5 minuuttia, kun 2 minuuttia, kun 5 minuuttia on mennyt. Niin apple.
Niin mulla on tässä, mä en katso tässä videosta paljon kameraa, koska sit kato mitä katsottiin ja mä katson tänne koko ajan tällainen. Näyttäisikö se hyvältä? Varmaan. Mutta siltikin mulla on niin nyt tää on täynnä ja nyt ota mä täältä nyt teen. Se voi olla nyt pitää antaa 4 pisteet tähän loppuun. Tämä kirsikka, hän saa 5 pistettä. Tämä. Se on ohukainen. Oho. Tippuu. Niin tämmönen. Tää. Kato tämmönen kirsikka. Ja se kirsikan näytö on hyvä. Annetaan 5 pistettä hänelle. Ja aplodit. Ja tässä on nyt tää appelsiini. Ja sitten tää appelsiinin näyte ja täydet 10 aplodit appelsiinille. Nyt nyt tää päättyy. Moi! Pistäkää heippa! Pistäkää toivottavasti tykkäsitte. Pistäkää peukut ylös ja kommentoikaa. Ja pistäkää peukut ylös. Moikka!